istumassa kohta, kun olen syönyt kalani. Oi, onko tämä hyvä tämä minun kalani? Kyllä kelpaa. Vaikka tässä on nyt vähän aikaa valtakeneksikseen ja minun puhumaessani. En voi sille mitään, että köhdyin, ryöstettiin minut ja jouduin haavikolle. Siitä on niin kauan aikaa, en edes haluaisi kuvitella sitä uudestaan. Mistähän se apina on? En ole vielä nähnyt mitään apinaa, mutta eiköhän se löydy jostain. Joo, aurinko alkoi laskea. Minun on nyt parasta mennä nukkumaan, ennen kuin kaikki velliperät syöksyvät ulos. Näkemiin ja toistaiseksi nähdään joskus.